Meriäinen oli tässä katsoa. Ei hätää! Ei hätää! Kääntäkää vaan. Hei. Timo Mäkinen, äsken sun sportsarjalainen kuplada pyörähteli tuossa tiukkenevassa vasurissa. Kerkiikö sinne laskea, montako kierrosta mentiin? No ei siinä kyllä oikein kerkiä. Kyllä siinä vaan pitää kovaa kiinni ja vartoo, että sattuuko oikein lujaa, mutta ei siinä onneksi kuinkaan käynyt. Että hyvin pieniä naarmuja. Minkä arvoinen tämä kaato oli noin rahassa mitattuna? Mä en vielä ole pystynyt oikein arvioimaan, mutta kyllä 5-10 000. Aika halpakin auto. Tuleeko luova tauko tähän kilpauraan? No Urjalaan pitäisi keritä rakentaa uusi, mutta noin saa nähdä sitten, että onko vasta Mänttä 200 seuraava kisa, missä ollaan niin kuin mukana. Vähän tuli multainen oo. Ei se oikeastaan yllättänyt. Kyllä mä huomasin, että siellä on kauheasti yleisöä, mutta mä ajattelin, että kyllähän ne pätkän lopussa sitten nähdään, että miten pätkä menee. No kuinka ne kepit tossa, jotka oli vähän niin kuin ohjaamassa, ettei kukaan lähde sivuun hyppimään, niin eikö nekään sua varoittanut ollenkaan? Mä kerran sivusta kattele kyllä niitä. Kyllä toi oli vähän oma moka, kyllä täytyy myöntää itsekin. Kävi, kuinka se lipsahti? Mä olin itse tuolla nurkan takana, että mä nähnyt. Miltä itsestä tuntuu, että kuinka tämä tapahtui? Se on, kun ei osaa ajaa, niin silloinhan näin tapahtuu, eikä sille muuta. Oliko siinä liikaa vauhti vai mikä siinä oli? Vai oliko jotenkin, vaikuttiko tämä, että sä ajat käsillä koko autoa? Ei se vaikuttaa. Me käytiin ykkösellä sen verran ulkona, että siinä meni rytmi kuin tässä käsin. En mä tiedä mitkä se oikein. Ei, mutta ei se siitä ole kiinni siitä käsillä ajamista. Ajatko sä käytät kädellä kaasua, kytkintä ja rattia yhtä aikaa kaikki? No toisella kädellä ratti ja toi automaatti vaihtanut. Eikö ruvennut yhtään pelottaa, kun auto sitten palaa? Ei, siinä on muuta kuin että sen verran, että pääsee ulos sieltä. Kyllähän siinä noita ukkoja oli heti kiskomassa, että hyvinhän seppää. Mutta ei käynyt epäilys, ettei pääsisi? Eikä. Perkele! Ei käynyt mitään. Ei käynyt mitään. Käynkö sulla? Ei käynyt. Ihan kova tuon mutka. Miltä se näytti, että kun sä tulet tuolta notkosta, tai se näkee tämän mutkan tuolta kaukaa? Aika loiva, mutta perhana sehän taittui sitten. Näkee se tuolta ennen notkoa, että on mutka ja paljon yleisöä. Niin näki joo, mutta taipu liikaa ja hirveä oja tossa vielä. Perhana se vähän harmittaa. Miksi te pääsi jatkoon? No se on ihan torvellaan toi etupäin. Markus! Joo. Mitä oikein on sattunut? No elettiin ihan loppumetreillä tuolla kasilla. Ulos vaan ja katon kautta ympäri. Menikö paljon aikaa? Alle minuutti meni, mutta silti. Onko yhtään tietoa, miten Mikko tulee perässä? Ei Mikosta tietoa, mutta me ajetaan meidän luokassa. Taisi mennä mestarismaalle, johdettiin vissiin luokkaa. Niin, sulla olisi riittänyt pelkkä luokkavoitto tässä kilpailussa. 3. sija luokassa.
Aivan tukkaalla! Oikea 3 piiri. 100. Siihen loppuu meidän taika. Kuinka kuvailisit, Tero, tämän tapahtuman? Miksi tässä näin kävi? Ihan suoraan kun voi sanoa, niin se oli aika monen kertaa harjoiteltu ja en usko, että yli kovaa, kun piti viimeisellä oikeasta laidasta, kun lähdettiin tulemaan yli, niin on merkki kyllä, että jarruta täysillä. Eli tiedettiin, meillä lukee 2 kertaa siinä, että nyppylällä vauhti pois, mutta mä odotin niin semmoista toista, koska siinä on 2, kun lähdettiin tulemaan oikeata laitaa. Se tuli ihan hyvin ja sen jälkeen, kun mä näin, huomasin, että hyppy oli mennyt yli jo. Eli liian myöhään vene No miksi arvoit, että nämä ihmiset jäi alle? Mun mielestä huolimattomuutta, koska ei tämmöisessä paikkaa. Sieltä tulee, mulla oli ihan punaisella mittari tuolta, kun tullaan yli Nyppylä. Ja se tämmönen kyllä niin ei pysähdy ihan kyllä siitä. Oliko sulla yhtään aukkoa, mistä paeta niin kuin lippusiiman alle vai oliko lippusiima koko ajan niin kuin täynnä ihmisiä? Mä yritin keskellä ajaa, koska mä huomasin, että keskeltä, koska en saanut vinoa sitä autoa, eli säikähdin siinä vaiheessa, kun mä näin, että jengi on ihan täysiä. Keskeltä yritin, mistä oli aukko. Niin... Ei ollut tilaa auton mentävää reikää kuitenkaan? Ei, eli sen verran, että tähän tuli se tyttö ja se kaveri tuli tuohon vähän keskemmälle sattutun kulman. Ei ole pitkään, kun viimeksi treffattiin tuossa yhden pätkän lähdössä. Mitä sä täällä katsomon puolella teet nyt? No, tuli ulos ajo. Miten sä kuvailisit, miksi näin kävi? No liian lujat oltiin tilanteeseen. Se on paljon irtosoraa tässä ja tie kallistuu tuossa puolessa välissä väärinpäin ja se kun lähtee viemään, niin vaikka pitää kaasua pohjassa, niin se vaan vie. Jukka Jalonen tuossa kiepahti nyt upouusi lanssia pahasti nurin. Miten sä kuvaisit, miten sun mielestä tämä homma tapahtuu? Tuossa edellisellä suoralla lähti vasemman takapyörän ripustus irti. Ja sitten se auto lähti täysin käsistä, kun siellä on 3 pyörää, niin se on vaikea ajaa. Se on ihan vino toinen pyörä. Eikö tässä paikassa sun mielestä ollut mitään erikoista? On tää paha paikkakin, mutta mun keskittyminen meni siihen tärinän miettimiseen ja ei me tultu edes kovaa. Et sehän oli just nousemassa ylös siitä tosi hiljaa. Mä olin niin kuin jo lättämässä sitä autoa tien sivuun, niin yhtäkkiä tuli tämmönen mutka, eli mä katsoin ja ihmettelin, mikä tää hirmu tärinä. Apua! Mitäs varten te ootte täällä? Tonne päin. No niin, Vesa Taipale, ollaan tässä 3. erikoiskokeen maalissa. Tulitte aika lailla ontuen tänne maaliin. Mites tässä nyt tällä kävi? No, siinä oli sellainen kiristyvä oikea ja loppuu kädet. Montako kierrosta keritte? No, 2 meni. Jäikö pyörille? Ei jäänyt aivan, se jäi niin kuin nokalleena ojaa, jotta siinä oli sitten yleisö 100 miestä, niin ne nosti sen takaisin tielle. Ja... Menikö siinä kauan? No siinä meni tuollainen 10 minuuttia, kun siinä vähän annettiin moukari, että saatiin auto oikeaan mittahan ja pyörä pyörimään ja noin poispäin. Mitäs nyt tehdään? No nyt yritetään saada kaasutinta kiinni sen verran, että päästään maaliin. Se on nimittäin niin, että me ollaan ainut luokas ja jos me päästään maaliin asti, se on tietenkin pytyn paikka. Selvä, no ei mitä se pidätellä enempää, ettei tuu sitten aateet täyteen. Vittu sun kansana, saatana. Pistä käy menemään vaan. Ei tää mitään enää lähde. Voi jumalauta. Mene nyt taaksepäin.
Mitäs Risto Isakov, Ristohan sun nimi oli? Joo, Risto. Mitäs sä oikein puhaat tässä nyt? No minä lasia irrottelen, että saahan tuohon eteen vähän näkyvyyttä. Ja eteen tarvitaan lasia, taakse ei enää tarvita. No ei takana, että vähän semmonen pieni läpiveto. Ja löpöä laittaa tankkiin, niin peli ilmeisesti jatkuu pienestä lipasta huolimatta. No, joo, kyllä se jatkuu, ei siinä mitään. Loppuun asti yritetään.